En hämmästynyt varsinaisesti mistään, joo. Joo. Ulkky moi. Oli semmonen kuin oletinkin. Urhotus tänne. Ei mä haluan nyt ottaa. No katsotaan mitä me saatiin paperille. No niin, kuuntele Urho nyt. Ja tässä on eri erikoiskokeita, mutta sitten kokonaisuus ratkaisee. Istu. Kerro Urho sitten Annelle, mitä ne tarkoittaa. Joo. Eli aloitetaan tästä laukauspelattomuus. No sehän on laukaus varma. Sillä ei edes tullut mun mielestä niin suurta semmoista kuin jollain tulee, että mihin putos. Joo. Että se vaan reagoi, että siellä oli. Aseet. Niin, ei kuulosta siltä, että osutaan sorsaan. Eikä tää nyt hirveesti oo käynyt. Mutta laukaus varma. Luoksepäästävyys. No sehän on +3 hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Se on sitä koko testin lävite. Se on semmonen iloinen ja hyvinkin itsensä näköinen. Elämä on kovuus, kuinka se muistaa ikävät tilanteet, mitä tuolla radalla sille aiheutetaan. Se jonkin verran muistaa. Se pikkasen väistää noita ikäviä tilanteita, ei kuitenkaan kovinkaan niin kuin laajaa kaarta tarvitse tehdä. Ja tynnyrillekin tulee, kun pyydetään ja kaikki käydään tutustumisessa. Kun on tutustuttu, niin se on siinä. Niitä ei jäädä sitten sen jälkeen enää muistaa. Eli se on +1, hieman pehmeä. Temperamentti, koiran vilkkausaste, kuinka oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti se näihin ärsykkeisiin reagoi, mikä sen keskittymiskyky on ja miten se niitä huomioi. Niin se reagoi ihan oikeasti, kun jossain tapahtuu jotain, niin se reagoi siihen, se tietää missä se on. Ja se reaktio siihen ärsykkeeseen nähden on ihan niin kuin oikeanlainen, eli se on +3 vilkas. Sitten sen hermorakenne, kuinka se kuormittuu tässä testissä. Se vähän kuormittuu, se pikkasen hengitys nopeutuu, vähän läähättää, ei tällä noin kuuma oikeasti ole. Mutta se pystyy selviytymään ihan hyvin omin jaloin tuosta testistä. Se palautuu ihan normaalissa ajoissa, ei tarvitse kävelyttää teitä missään tuolla radalla sen kummemmin. Että se kestää sen ihan +1 hieman rauhaton sen verran. Pikkasen hengästyttää, mutta ei paljon. Taisteluhalu, kuinka se tykkää käyttää lihaksiaan, hampaitaan, leukojaan taistelemiseen. No, kepin se ottaa suuhun, mutta eihän se sillä taistele. Ja sitten toi lihaksien käyttö tuossa erikoiskokeena näkyy kelkalla. Sen leikin lisäksi niin se ei siinäkään sille hirveästi taistele. Sitä taistelua on kuitenkin -1 pieni verran. Puolustushalu. Kuinka se puolustaa teidän pientä laumaa, kun te olette yhdessä liikenteessä. Niin he ei voi käsittää, miksi tuo ihminen on kauhean outoa, että voisi mennä pois, että mä ainakin haluaisin lähteä täältä. Eli se ei halua puolustaa, se on -1 haluton. Ja sitten terävyys, mikä on sen kynnys käyttää aggressiota. No, sillä ei ole sellaista, sitä ei näy tuolla missään radalla. Eikä sitä näy myöskään tuossa erikoiskokeessa, että sitten kun mä oon ihan lähellä hyökkäyksessä, niin sitten se sanoo vähän niin kuin, että back. Menisin pois, jos voisin, mutta mieluummin, jos sinä häviät. Mutta kuitenkin, kun hyökkäys loppuu ja ihminen muuttuu tavalliseksi, niin se on ihan taas hyvä, avoin, ystävällinen ihmiselle, että sille ei jää mitään hampaankoloon siitä, että se on +1 pieni ilman jäljelle jäävä hyökkäys. Ja toimintakyky, mikä sen koiran rohkeus on. Tässä on erikoiskokeena kelkka ja sitten pimeä huone. Ja sitten kun vertaa tätä muuhun tässä näille, kun sillä kerran ei ole tätä taisteluhaluakaan kovin paljon, eikä sillä ole aggressiota, niin jotainhan sillä on, niin sillä on toimintakykyä. Että se pystyy tuossa pikkasen kun saa liikkeelle itsensä tuossa kelkalla, niin pystyy itse mennä katsomaan kelkan, se ei tarvitse sen kummempia apuja siihen. Ja pimeässä huoneessa, niin siellä kun ei ole mitään uhkaa sitä kohtaan, niin siellä se tessuttelee edestakaisin, että vaikka nyt sun luona kävi siinä muutaman millin päässä katselemassa, että ei täällä ketään ole, niin se lopulta kuitenkin löytyy. Että omin jaloin se siellä kävelee ihan reippaan olosesti, ja se toimintakykyä sillä on +1 kohtuullinen. Ja plussapisteitä kertyy 149, miinusta tulee puolustushalusta ja taisteluhalusta 11 yhteensä, joten loppupisteeksi jää 138 pistettä ja se oli ainutkertainen suoritus. Kiitos.